Tässä tulemme laskemaan, kuinka kauas tämä heppu tulee laskeutumaan tästä kallion reunalta. Ja tätä varten meidän tulee laskea, kuinka kauan hän on ilmassa, koska hänellä on tämä nopeus niin kauan kuin hän on lennossa. Kun lento loppuu, päättyy myöskin matkailu. SX, eli tämä matka tässä, perustuu aikaan ja nopeuteen. Ja aika saadaan tästä kaavasta. Eli miltä korkeudelta hän lähtee, painovoima, aika kahteen ja jaettuna kahdella. Joten käytämme tätä kaavaa. Mutta meidän pitää saada T eristettyä, eli SY yhtä kuin miinus G ja aika kahteen. Tämän jälkeen kertaamme kahdella. Saamme 2 SY yhtä kuin miinus G T kahteen. Tämän jälkeen jako miinus G:llä saamme pois G:n tuosta. 2 SY jaettuna miinus G:llä yhtä kuin T2. Otamme tästä neliöjuuren, jolloin saamme, että T on neliöjuuri 2 SY jaettuna miinus G:llä. Ja kun lisäämme muuttujat 2 kertaa, miinus 20 metriä, matkahan on alaspäin, ja jaettuna painoarvolla, eli 9,82. Ja tästä saamme melko tarkkaan 2 sekuntia. Ja kun käytämme nyt SX-kaavaa, käytämme nopeutta 10 metriä sekunnissa kertaa aika, joka on 2,0. Saamme etäisyydeksi 20 metriä. Eli hän päätyy tänne.